Finlinesin Finmade-laiva ja esteetön hytti 9020. Vielä hetken aikaa Vuosaaren satamassa Helsingissä, mutta tässä pikkuhiljaa lähdetään merille ja kohti Saksaa ja Travemünniä. Tämä on tosi tilava esteetön hytti. Tämä on kolmen hengen hytti. Tässä on ensin kaksi sänkyä silleen, että sohvasta saa yhden ja sitten tuolta ylhäältä saisi yhden. Ja sitten täällä nurkan takana on sitten vielä kolmas. Ikkunahytti, eli ihanat merimaisemat täällä. Ja sitten jotenkin tällaista. Tää on hirveän siistiä ja viihtyisä. Ja tämmönen näätuoli ja pöytä, niitä voi toki sitten siirrellä pois tieltä. Täällä tämmönen pöytä. Siellä meillä vähän lähtöherkkuja. Ja sitten kylpyhuone. Täällä näin. Tilaa. Pönttö on täällä nurkassa. Siinä on seinäkiinnitteiset kaiteet kummallakin puolella. Ja samoin sitten suihkussa on hyvin kaiteita ja siitä taittuu suihkutuoli. Ja suihkuverhoja saa vedeltyä ja lavuaari sitten täällä. Eli mukavasti tilaa hyvin pystyy sähköpertoillakin kääntymään. Ja ei ole niin kuin joskus laivoilla on tässä ovella vähän kynnystä, mutta tässä ei ole. Eli kaikin puolin hyvä. Me lähdetään kohti Saksaa. Kuinka kiva.